me lähdettiin vaeltamaan ja meidät tuntiemme eksittiin. Tapu. Eli nyt pitäisi löytää joku yösija ennen kuin, niin kuin näette aurinko laskee ja me ollaan täällä pimeydessä. Kiire, nyt löytyy jotain ihmeellistä, mutta kiire on. Huolestuttavalta näyttää. Hetkonen. Mikä toi on? Näinkö mä oikein? Siinä näyttäisi olevan jotain näkymätöntä ja peilimäistä. Koska se heijastaa, noi puut ja maan. Siis oikeesti. Mä ensin kaatua. Te näette saman kuin minä. Siitä näkyy reunat, rajat. Se on niinku näkymätön peili neliö. Tiettis mitä? Mun uteliaisuus heräs ja täällä alkaa pimentyä. Me tarvitaan yösiä, täällä on hyttysiä. Joten mitä mieltä olisit, jos mentäis tutkimaan? Let's go! Hei, siellä on portaat. Eli nyt mun ei tarvitse miettiä Tartsan kiipeilyä puussa, kun siellä on portaat, joten tule perässä. Mä menen ekana, koska sä oot niinku norsu, joka ei osaa olla hiljaa. Eli mikä ihme tää oikein huomasaikäni itteäni? Okei, eli tää niinku kirjaimellisesti tää on niinku läpinäkymätön peili. Onks tää ovi? Oh my god. Tyypit, se ovi on auki. Kukkeliskakkelis, onko ketään kotona? Tää on valo päällä. Mitä mä puhun täällä? Varmasti. Eikä pitäisi olla vain hiljaa. Okei, täällä on lasinsiruja. Oho, se oli vasta pihkainen puu. Ja täällä on sänky. Onko se sänky vasta? Oh. Mut. Hei! Me saatiin sänky. Parin sänky. Tipumies kaiken ties. Tiedätkö mitä se meinaa? Tipumies kaiken ties. Me ollaan pari. Mut hei! Me ei tiedetä mitä tuolla on. Missä? Joten... Shhh! Oh! Siellä on ovi. Me ei tiedetä onko siellä joku. Ja tässä on tikkaat. Mut sinänsä jos siellä olisi joku... Miten se olisi päässyt sinne kun on näin, mutta... Nyt! Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mä laitan tikkaat itselleni. Nää on. Ja nyt. Shhh, kun me ei tiedetä, jos siellä on joku. Mitä näkyy? Toistaiseksi näyttää reitti selvältä. Okei, mä saan sen auki. Sä varma? No täällä ei ole ketään. Paitsi joku viinirypäle. Eli ilmeisesti tämä on tällainen pieni tila, missä ei ole ristin sielua, paitsi it's me. Ja tuolla on tosi nätit maisemat, mutta tämä näyttäisi nyt siltä, että yöpaikka on löytynyt. Perfecto. Eli me ollaan 24 tuntia näkymättömässä peilitalossa. Kelakkaa sitä. Aika nice. 24 tuntia näkymättömässä talossa, joka peilaa kaiken. Me saatiin yösiä vai? Ei elää nuolla ja sit vielä täällä on vielä yksi ovi, mitä me ei tutkittu. Me käveltiin niinku vaan porsaat siitä ohi. Oikeesti? Joo. Mikä ovi? Tää. Mikä siellä on? En mä tiedä. Varovasti. Täällä on toilet eli vessa. Aha, se on vessa. Eli toisin sanoen... Me ollaan turvassa. Näyttää luksus... Hetkonen, mikä tämä on? Mikä se on? Helppo käyttää. Avaa kansi, laita pussi. Laita alas. Mikä tää on? Tee asiasi, paina nappia. Okei, toi on pelottava. Se on pelottava, miksi se ääntelee? Aidish! Mikä se on? Oh, why? Okei, täällä on maailman kätevin. Hana. Miten se toimii? Sä painat tätä ja sit... Suora mun päälle. Mut sitä on aika rajoitettu määrä, joten älä läträä. Nytkö kelpaa syödä? No.
katto pään päällä. Joten nyt kelpaa syödä. Samoin. Kebabrulla. Oletko te huomannut? Aha. Niinku, tässä samalla kun mä oon syönyt, mä oon vähän pälyillyt ympärilleni. Aha. No ensinnäkin mulla tulee olo, että mä oon linnunpöntös, joka on aika kotoisaa. Jos mä kuvittaisin linnunpöntön sisustuksen, se olisi tämä. Mä en tiedä miksi. Niinku peilitalo, lasitalo, näkymätön talo ja sitten sisusta on tällainen. Ja miten siistiä, että se ei näy ulos, että se on tällainen. Me ollaan niinku näkymättömiä tämän sisällä. Kukaan ei näe meitä. Niin. Älä lue mun ajatuksia, se on pelottava. Ties mitä mä huomasin? No? Toi omituinen hökötys tossa hyllyssä. Ai niin joo, mä huomasin itekin, mä unohdin. No kun mä en kiinnostaa silleen huomioon, nyt kun mä oon tässä syönyt, mä oon sen... Entä nää? No niin. Lasinsiruja. Aika sas. Joo, mitäs teet? Mä tutkin noita lasinsirpaleita, mut mä huomasin täällä jonkun lapun. Minkä? En mä tiedä, mä huomasin jonkun lapun. Taas? Kyllä. Okei, täällä on kahviläiskä paperissa. Joku on juonut aamukaffia, kun hän on tai iltakaffia. Lasirakkaus, tää on niin särkyvää. Jätit sirpaleet vain niistä haavoja sain. Ui! Mikä se oli? En mä tiedä. Tää suorastaan liukui. Tää mun patjani niin kuin liukumäki. En mä tiedä, mikä tää on. Mikä se on? Rikoinko mä ton just äsken, kun mä istuin sen päälle? Vai mitä tapahtui? Täällä on jotain tekstiä, josta puuttuu paloja. Näin tudu appavikissa jonkun päälle puun mä luoksestuun. Voisko ne muuten noi palat tossa? Mä en tiedä. Niissä näyttäisi olevan vähän jotain niinku lasin hohkaa. Täällä on tässä voi tulla lasin viiltoja. Eli mä veikkaan, että tää on kulmapala. Mitä siinä lukee? Täältä. Olisiko sitten täältä? Mhm. Täältä. Näin kuun, odotas. Täältä näin kuun, tudu above. Häh? En mä tiedä. Onko se sitten kaussa. Tuleeks tää sitten tähän? Kanssa jonkun muun päälle puun mä luokses tuun. Mikä se on? Mä en tiedä. Onks tää sit se puu? Se näyttäis olevan puu. Eli täältä näin kuun. Sit toi outo tudvabava. Kanssa jonkun muun. Päälle puun mä luoksestuun. Eli siellä on joku tudubadababa. Oho. Kun katsoo tuo lamppua, mä saan heijastuksia. Mä voisin pitää täällä diskon. Päälle puun. Mä luokses tuun. Kuulostaa aika pelottavalta. En mä halua, että kukaan tulee mun luokse. Ja tossa on puun runko. En mä halua, että kukaan tulee päälle puun mun luokse. Onks toi siis vihje jollakin? No musta vähän tuntuu, että mitä muutakaan ne olis kuin vihjeitä. Mä istuin jonkun piilotetun peilin päälle, joka ei rikki. Jonka sirpaleet on jätetty tohon. Joten mikä muukaan se olis? Onko meidän vihjeemme kuu, puu, tuun. Eli pitääkö meidän toisin sanoen mennä tuonne? Ylös. Niin, nytten etsimään jotain mahdollista. Kun mä päivällä kävin siellä, mä myönnän suoraan, ainoa mä kiinnitin huomiota on se, että mä peilasin siellä. Ja sitten ne kauniit maisemat. Mä en mitenkään kattonut niinku suurennuslasilla, joten mä oon voinut missata sinne jotain. Eli näin me mennään ylös hyttysten ruuaksi säkkipimeyteen. Mm-hmm. Oh my god. Ei kai taas. Sä et oo tosissas. Hei, taas.
Oh, tää on taas lukossa. Oh my god. Nyt jos me mennään nopea tonne ylös. Me nähdään se kuka se oli. Äkki. Äkki. Se ettei miten painamaan tää portaamaan. Uskon. Okei, tänne ei ihan kauhean nopea kiivetäkään. Arvasti. Suvalo, me ei nähdä mitään. Ei näy ketään. Ei yhtään mitä ketään. Ihmettä? En mä tiedä. Ei se tuollakaan ole. Ei se ole tuolla ylhäälläkään. No mikä se vihjeestä oli? Javetin. Kuun? Oho. Häh? Toi ei ollut tossa ihan sata varmasti päivällä, kun mä kävin ei täällä. Ei muuten ollut. Meillä on jätetty näitä nyt. Eli se... Oh, mä säikähdä joka kerta, kun mä näen oman peilikuvani. Eli se, joka lukitsi oven, jätti meille lapun. Ja mä menen takaisin sisälle. Ei näy ketään. Eikö joku tekee pilaa? Nobody. Onko tää kummituksia? Toivottavasti ei oo. Toivottavasti ei oo. Eli toisin sanoen, me ollaan taas jäljillä. Okei. Okay. Eli meillä on chanssi jälleen kerran päästä pois. No, mä en kyllä ymmärrä, miten me ei päästä ja joudutaan joka kerta näihin tilanteisiin. Me rakastetaan niin paljon. Näin me. Hei, mitä se lukee? Kissan kokoista tekstiä. Minua ette nähdä voi, ennen kuin koittaa aamun koi. Tunim. Kuvajaisen se hohtaa, mutkassa sen kohtaat. Täällä on taas joku outo sana. Tunim. Siinä edellisessä se oli... Se on tuduapava. Ja tässä se on tunim. Mitä se meinaa? I don't know. No jos nyt ignorataan taas tuo tunim. Ihmessana. Minua ette nähdä voi. Eli... Emme nähtykään. No kirjaimellisesti ei nähty. Se on niinku tää talo. Näkymätön. Mm-hmm. Ennen kuin koittaa aamun koi. Eli me ei voida nähdä jotain ennen kuin koittaa aamu. Eli meinaaks tää sitä, että se aamulla tulee vaan sieltä tydytydy, kiklak, vai häh? Se pimpottaa. Se kop kop. Kuvajaisen se hohtaa, shut up. Eli hohtaa kuvajaisen. Meinaaks se niinku vähän niinku tää talo, että se hohtaa niinku maisema, niinku peili. Mutkassa sen kohtaat. Niin kenet mä kohtaan? Mutkassa. Missä mutkassa? Missä täällä on mutkaa? No muuten kaikki näyttää tosi neliskulmaiselta, kirjaimellisesti. Mm-hmm. Ainut mikä on pyöreä mutka on nämä tuolit, missä mä viimeksi liuuin liukumäkeä pepulla, niin se on peilin takia. Mikä kato nyt sinne, ei siellä ole mitään. Oho, siellä on mutka, mutta se on kyllä mutka. Mitään. No entä sitten tämä mutka? Aha. Mitäs siellä? Siellä itse asiassa ei, siellä on jotain. Jotain. Mikä siellä on? Täällä on peili. Mut sit onko se kuvaaja? Kuvaaja, mikä kuvaajain? Kuvaajain. Se mikä luki siellä, mitä se luki? Toka vika. Kuvaajaisen se hohtaa. No, kieltämättä tää on silleen kakelis. Mä oon nyt joka pintaan yrittänyt tehdä tälle kaikkea, jopa kattoon, seiniin, lattiaan, mut mä en keksi mitään. Mä sit, se hohtaa, kohtaa, en mä ymmärrä. Me ollaan nyt niin kuin umpikujassa jälleen kerran. Tulee tuttu olo tästä umpikujasta. Ehkä mä luovutan tältä erää, koska mulla on vessahätä. Eli nyt mä demonstroin teille, miten tämä vessa toimii. Tämä ei ole mikään tavallinen vessa. A, mullekin? Kyllä. Koko akti. Enne. Eli tämä vessa on hyvin erilainen vessa. Mikä siellä on? Tämä on timantti. Kattokaa. Tämä on niinku... Tämän vessan idea on se, että te ette saa sotkea sitä, vaan te laitatte sille vaipaan. Mitä saapuu ohi? Mä en tiedä, mä en halua koittaa. Eli tää toisin sanoen... Taisellaan tähän silleen mahdollisimman hyvin, että se ei vaan hälskä tai hölsky. Tämä istuin pitää sen pussin tossa, kun siihen istuu, niin se pitää sen niin tiukasti, että se uloste ja kaikki pysyy niinku tossa vaipassa, ettei se sotke tota. Joten
Katsotaan, miten tämä onnistuu. Vaippa is done. Ja nyt sitten, kun mä ulostan siihen. No okei, okay, mä... Kun mä oon tehnyt hommat, mä kutsun sut tähän. Häivy. Kutsun mut sitten. Joo, hei hei, bye. Mahdollisimman tuoreena, kiitos. Okei. Okay. Noniin. Eli, nyt hommat on hoidettu, se pussi on siellä ja jätökset on siellä. Mhm. Ja nyt sitten mä painan tätä nappia. Fa! Mä painoin liian hellästi. Eli nyt se imasi jonnekin luukkuun, missä tossakin näkee, että siinä on keltainen nyt. Se rupes polttamaan sitä pussia, mikä meni tonne. Aika nästiä. Mut täällä ei haise palaneelle ulosteelle, vaan täällä haisee semmonen raikas tulitikku, joka on aika nais. No minne se haju menee? Ulos. Suoraan ulos. Kello on tosi myöhä ja mä en oo keksinyt mitään ratkaisua siihen peilille. Mut tärkein on, että meillä on yösija pään päällä. Se on perfecto. Mutta ainut ei täydellinen juttu on toi vessanpönttö. Kerropa tästä. Sama kerta eka. Mä oon ilmeisesti laittanut sen pussin väärinpäin. Se toimi ekan ja tokan kerran, mut kolmannella kerralla se ei yhtäkkiä toiminut ja sit se ei vetänyt sitä, sit se jäi siihen jumiin ja sieltä tuli sitä palaneen hajua ja kaikkea muuta ärsyttävää. Eli täällä näin. Hän on jumissa. Apua, apua. Syttyks te tulee ja sit me kuollaan? No ei onneksi ole syttynyt tuleen, enkä usko, että syttyy, mutta... on vaikea vessa. Mä en oo ton takia muuten päässyt vessaan tänään kertaakaan. Sad story. Kiitti sulle. Mä taidan nyt mennä suorinta tietä vaan nukkumaan ja pohtia murheita huomenna, koska nyt ei jaksa. Mä nukun reunalla. Mä muuten huomasin, että tää sänky on aiempia sänkyjä pienempi. Tää on kaikista pienin leveydeltään. Ja siis kello on joku yksi aamu ja, ja väsyttää. Ja kattokaa, tota ei saa alemmaksi. Sitä ei saa alemmaksi, joten kukuu. Mä en tiedä, miten tää toimii, niin kuin, että onko se niin kuin pihalta silleen, että me ei nähdä ulos ja ne ei, kukaan ei näe tänne, vai onko se silleen, että me ollaan kirjaimisesti akvaariossa, että kaikki näkee tänne. Mut me ei nähdä niitä. Tää on näkymätön peilitalo, joten mä luulen, me ollaan näkymättömiä. Sehän se hienous on. I hope so. Mitäs peli tää on? Mitäs peli tää on? Seinäpeli. No mä oon ihan ok senkaan, kun mä pääsen nukkumaan. Väsyttää tosi paljon. Tässä talossa on jotain, joka pistää väsymään. Tässä talossa on jotain, se keinuu, koska se on... puussa. Se on puussa kirja, että se keiruu niinku kehtokonsana silleen hitaasti ja mukavasti. Se valmiina? Mm-hmm. Niin, tää on pilkko pimeetä. Nukkumaan meno aika. Yötä näkymättömässä lasitalossa. Näkymättömässä 24 tuntia. Hyvää yötä. Hyvää yötä. No hiikku on pimeä. Tää ei näe enää mitään. No ei, paitsi sun naama, joka heijastuu kamerasta. Mikä se oli? Se oli. Se kuulitti pelottavalta. Mä haluan pois täältä. Ei ihmettä. Ainakin sä vaan tiedän, että voitte kuulla jostain täältä. Mä en haluaisi tähän kauheasti koskea tähän peiliin, koska se sussaa mua. Ai se kummittelis? Toi. Siltä se vähän alkaisi vaikuttaa. No me ollaan kyllä peili taas. No. Mitä ihmettä? No. Onks tää huono pila? Mä sanoin, että se peili on sus. Se peili on sus.
Siii, mä en tykkää enää meille sitä. Käy kurkka. Miks mun pitää? Sä oot päähenkilö. No ainakin mä näen, että sieltä tipahti jostain lappu ja se peili on hyvin hiljaa ja rauhallinen lattialla. Mä silti sen lähelle haluaisin mennä, koska mä haluan, että se opetaan puhumaan mulle jotain ihmeen rumoutta. Äkkiä ota paperia. Äkkiä pois. Mitä se on? Aamu koittaa. Et voi enää voittaa. Sitten on taas joku atuapav. Niin, sijansaksa. Peiliä kun käyttää, se ratkaisun näyttää ja totuuden väläyttää. Pakko sanoa, että mun aivot näin aikaisin aamulla plus säikähtäneenä on vähän ristissä. Eli toisin sanoen, sä vihjas aikaisemminkin nämä laput, että kun aamu koittaa, niin jotain. Nyt se on silleen, että et voi enää voittaa, joten... Onks nyt liian myöhäistä, kun se on tossa jo hullusmoodissa? Mä en tiedä. Eli onks me koko ajan vihjailu peili jotain? Meinaaks tää nyt sitä pikkupeiliä vihdoin ja viimein? Tätä näin. Mut mitä mä teen tällä? Mihin mä sojotan? Mä oon eilen koko tän höskän sojottanut, joten pitäis mun peilata... Varvasti! No niin, pitäis mun peilata tän naamaa. Miksi ei se nyt tuu? En mä tiedä, kai se ujostelee, kun se näkee peilin peilissä. Se oli peili, loputon peilikierre. Hetkonen. Täällä on nämä oudot tekstit. Viittaako ne jotenkin tähän? Että peili, oudot tekstit, tada. Näytä. Eli jos mä laitan tän tähän näin. Niin se on se outo teksti vai? Joo. No. Ei se ois niin. Vapauta! Vapauta. Ja mitä siinä muuten lukee? Aamu koittaa, et voi enää voittaa. Ei, atuapan. Atuapav. Niin, atuapava. Tässä ei ole. No täällä on yksi. Näytä. Tunim. Tunim. Eli minut vapauttaa minut. Niin nyt on ollut vapauta ja minut. Niin, vapauta minut ja eikö se yksi teksti ollut tässä peilissä? Joo, se on täällä tuo Tuduapavva. Missä? Tuduapavva. No mitäs sieltä tullut? Ai, minä en tiedä. Ilmeisesti sieltä tulee vapaudut. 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 Eli vapauta minut vapaudu. Eli kenet meidän pitää vapauttaa, että me vapaudutaan? Onko se kenties tuo? Pitääkö tuo vapauttaa? Päästä ulos! Miten päästään sen ulos? Mietin jotain teräaset. Jaha. Mitä? Tällä. Tässä ei ole muuta ratkaisua kuin lyödä se rikki. I'm so sorry, 7 vuoden epäonnea ja silleen, mutta jos on tässä kohtaa, niin... Mut se sano vapauta hänet. Niin. Ja vieskin luki. Ja mä haluun muutenkin tuhotta. No niin mäkin, koska se herätti mut mun hyviltä unilta. No niinpä. Niin se let me outtaa ja päästä mut sisään, että voin let you out. Päästä se ulos! Aukes! Mikä siellä on? Kamala. Siellä on vain. Toivottavasti olet nyt vapautunut. Me lähdetään. Pakka. Joo. Ei koskaan opita, mutta nyt ehkä opitaan vähän. Jep. Jääkö tauki?